Welcome, ladies and gentlemen. This is Pokemon Trading Card Game Online, and this is some pack opening. Hello! Mitä vittua toi on? Se oli introduction. That was an introduction by Mel. Oi saatan, on kerkeä satti. Oi vittu. Mut okei. Okay. Nyt avataan taas pitkästä, hyvin pitkästä aikaa vähän pakkeja. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että täällä on vitusti tällaisia booster-pakkauksia. Ja ostin tuossa samalla vähän 500 eurolla tämmöisiä teemapakkoja, joista yhdestä löytyy Yveltä ja toivottavasti ihan vitusti muita mustia miehiä ja naisia. Teemaa pakkaa täynnä soma. Ja sit mä ostin toisen tällaisen, missä on tämä... Mikä tämän alienin nyt nimi onkaan? Tästä on paljon Steel-heemoja sitten tulevaisuutta varten. Eikä siis ollut oikeita euroja, vaan virtuaalirahaita, ei kukaan, että Pokemoni 500 euroa. Ja sitten mä sain myös tämmösen hienon palkkiokirstun. Kun mä kävin ottele ihan oikeet ihmisiä vastaan! Kuis siis. En edes tiedä, mitä sieltä tulee, mutta toivottavasti Pokemon-kortti. Koska kaikki muu on pelkkää paskaa. No, aloitetaan sitten ja toivotaan, että sieltä löytyy Melmoa. Kyllä ainakin, oliko se tämä vai tämä, josta... Se oli vittu tämä, josta tulee Melmoa. Mut perkele, kello on 2015. Aloitetaan näistä booster-pakkauksista ja sit mennään tähän kirstuun ja sit näihin kahteen perkeleeseen. Minkä haluat avata ensin? Avaa järjestyksessä. No okei, herra, avaa järjestyksessä kaikki. Mikä tää on olevinaan? Vittu, viimeks ollut mitään tämmöstä. Minun nuoruudessani ei ollut tällaisia. Kohta tää murskaantuu. Nonni. Nyt avataan se repimällä sitä nurkasta. Whee! Drag it. Vittu, Charmander tarviin. Ja meillä on kaksi eriskunnallista. Oh my god, mikä sä oot? Se on joku vähän outo. En oo ikin nähnyt sellaista jotakin. No se on HP-sta 2. Ei sillä HP-llä oo paskaakaan väliä. On näillä mitä se iskee. The defending Pokemon can attack during... Oh shit, tää on ihan vitu lit. Katsot vaan nopeasti. Ei vitus. Mikä sä oot? Joku se on vähän söpö. Charmander vittu 70. Is Charmander really a 70 HP? Se ei oo kehittynyt vielä. Minchino. Siisti. Carnvoy. Almost like Melmo. Sitten mennään tähän absoluuttiseen pakkaan. Absoluuttinen totuus. Ei saa kiroilla Pokemonien seurassa. Pillu perkele saa peniskulli. Palli. Oh. Ada, se on black and white. Plasma freeze. This is frozen, please. Noni. Oh god. Siellä on hamsteri. Kato tota energiaa, se on hyvin kuin kaunis. Holy fuck. Drag me. Vittu. Eikö se ole lohikäärme? Se on vesityy. Vittu! Nidoran, kato sen hampaita, voivat purra sun kaikki purkanat rikki. This Pokemon can attack during your next turn. Vittu, tää on sit ihan paska. Pitäisikö etsiä jostain Pokemon jaksosta se Melmoa? Melmoa! Ja heittää se joku sen Melmoa perin. Melmoa! Noni, Black White Plasma Storm, wii! Squirtle. Ja... Tsivenjo! Tää on ihan vitullit. Escape rope. Voit hirttäytyä tälle, jos haluut. Mikä tossa oli nopea. Flash fire! Boss, boss. Skunkki. Kato perkele. Mitä vittu se on? Arvo, mitä pot? Tommonen paski. Stunky! Hän on vihainen ja hänellä on balls in his face. Lissandra! Flirtti story mainittu melkein! Okei, toi oli aika näppärä. Se on minä ja Lysander yhdistettynä.
openi. No joo joo. Taas, tää on leijona. Ihana! Ja. Oh my god, mulla on ponita. Joku vitun. Onks toi toi? On. Söp. Litleo. Mä en oo niinku ikinä nähnyt tän niinku melkein missään. Onks se ollu esi animes? No en tii. Alkaa muista. Gumi! Vittu, sä vaadit liikaa. Johonkin tackleen. Spritzi! Kato noit leluja, mitkä roikkuu tuon reppussa. Ehkä ne on kuulleita pakamoneja. Sealeo! Brr! Ruokin minut. Minä tapaisin koko perheesi, enkä oo ees pahoillani. Saatana. Ja sit on tää auto. Bink! Ovet paukkuu. Roar. Bumpy! Kato perkele! Ja mä sain sen ykkösmunokin! Jep! Tultaa, koska mulla ei oo näitä ihan tarpeeksi. Jigglypuff! Tykkään auringosta oikein mahtavasti. Timbur, mä heitän taas sun autoon senkin huoraa. Tuu mun mettää vittu riehuu. Bumpy dick. Tulee se vittu Arrovin dikki sieltä. This card provides energy! Why can't play this card provides every type of energy! But provides only one energy at a time! Okay. On... Tää ihan vitullit. Volbeat kuulostaa tää bandit. Ei saatana. Tää on ihan paska sittenkin. Koska jos tulee Tailsi, niin sit tästä menee kaksi energiaa tähän korttiin. Se on ihan persi. Vitu hyödyt on romu. Kukas hän on? Se on se... He's at the breakpoint! Rockadilly. Se on Green Ninja. Panda. Ei ollutkaan, mut melkein. Perkele, Zebra. Vitu vihanen Zebra. Zebstriika. Se on toi, mikä hänen nimensä on. Kumba. Zebstriika. Pantom. Lähtää semmoselta. Joo, heitään kaikki tupakan tumpit. Chikorita, hän näkee Fennekinin tuolla jossain tulevaisuuden maailmassa. Mitä tää tarkoittaa ennesti? Psyduck, kun ajattelen elämääni. Kato kuin läski. Purkkele ja ruokin minut. Arabella istä. All night party. Frog deer. Yo yo, vinkkaan sinne silmään samalla kun tapas. Rapid ash. Rapid ash on hävity yli pokana. Jaa. Se on kuin pieni. Se on kuin pieni. Onk. Sheep. Mellos voi. Kato 160. Siistiä. Vanillite, halaa mua, niin mä jäädytään sun kyrpässä. Snipe! Blood. Heal 10 damage from this Pokemon. Miten yeah. Helvetissä Ash ja kehitetty, jos sä saavat tommosen paskan, niin ei saa mitään. Magnumore. Snubbull, koska meillä on ollut varaa piirtää sitä, niin me otettiin vallelu ja vietiin se tonne jonnekin kivytykselle ja otettiin kuva. Paras! Minoon, haha! Tuolla on vittu sama hyökkäys kuin tuolla. Ne on kavereita selvästi. Losers. Kui laava voi olla? Hieno. Onko se joku maailman päällä? Okei, okei, saatiin sinut taas kerran. Sillä on ruse. Niin on. Ja kaksi lasta. Mitä se voi käyttää hyväksi? Webs woman. Human shield. Tick fat. Mitä? Is that is dead? Tää peli menee tunteisiin. Mä luulen, että mulla on vähemmän kortteja, mutta mulla on ihan vituusti enemmän. Ei se häätä. Sugoi. Sugoi. Kato pölle. Hei, kato, me voitais ryöstää toi vaunu ja sitten me saadaan sieltä kaikki. Ei kiitti. Hän on kuin sinä, nukkuu vaan. Niin. Merkuningas. Hänelläkin on yksi sarvinen. Dedenee. Kato, se on selvästi Bonnie Dedenee, kun täällä on näin kaksi loseri.
ylös. Speed dive. Sukellaan hyvin nopeasti. Breakthrough! Piu piu piu. Mikas? Kato, perhana ei ole kaksi. My nigga! Anna mulle swikuun vielä. Ei sitten, mutta tääkin kelpaa. Spattori! Just been eating all the fucking veggies. Sanshu. Pikachu! Ash, missä olet taas kerran? Väärä Pikachu. Fucking Skyla. Showing skin more than Kim Kardashian ever had. Trainer card. Ursari. Hei hei, mä oon titaani, mä oon väärässä animes, mutta ei se haittaa. Someone liked it and put a ring on it. Mutta hän on vihan asiasta. Raiko ihan vitu siisti, onks tää ees lit? On. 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 Eikö se vaadi paljonkaan? Sitä Raptor on littimpi. No niin on, kato. Eikä oo. This Pokemon does 20 damage to itself. No mitä sitten? No sitä sitten, että se on turhaa, jos se vaan tappaa itsensä. Silti. Se on kuolee lopeen, niin sitten. Rauhoitu, jos sulla on muita vaihtoehtoja. Mulla on vaihtoehtoja. Jee! Yeah. Vittu octopus, Simon tykkää. Jep, kato se on kiiltävä, kato ne vilkkuu tuoltakaan, poliisit tulee sen pörös. Ei vittu, en mene takas vankilaan. Piipaa, piipa. Pants you! Tuulta saatana! Mitä tuolla oikein tapahtuu? Scatterbook. Remoraid, mä raidaan teidän kaikki kylät. Skid do. Jee, ratsasta eläin. Minä ratsasta, minä ratsasta. Spewpaa. Mikä se oikein on? Sä oot ihan vitu sädökki. Kirlio. Mä oon disco kuningas. It's a girl. Octillery. Miten fisusta tulee mustekala? Se on se. Onko lukio? Massive eruption. Ihan vitun kova. Flash fire. Voitko sinulla vaan 5 korttia vai? Joo. Paska. Banyari showing booty. Omk, mikä sä oot? En oo ikinä nähny sua. Kello 5. Frost barrier. Tämmösiä 5 kortin perseet vittu. No voi vitun litti, kyllä sä jaksat tulla sieltä. Furiosa fist. Oi! Eevee! Oi! Oi! Hei seissu, mitä maksaa sun ruuat? Juoksu lahunaa. Siistiä, tuhasin kaiken, enkä sopaan. Got hit up! Bonnie be like, tää on ihan saatana seppä. Trapinch, mä vien sut ansaan. Se on ikinä pois. Minun! En ole sinun, vaan minun. Mene nyt seuraavaan Fossil Researcher. Tämä on erittäin kiinnosta. Käytin 10 vuotta opiskellakseni tätä alaa ja nyt saa 5 euroa tuffissa. Jää! Yeah. Clefable. Olen aivan hyvä. Flygon. Kuinka paljon sä oikein vaadit multa? I'm flying, then I'm gone! Rainbow Shower. Bleep. Olet jatkosi. Siisti. Boy! Mä vihaan sua ja mä suojelen tätä linnaa, ymmärrät. Mikä vittu sä oot? Spiritum. Ihan vittu auto. Pokemon, kato kuissa. Se on Puccini. Sen nimi on Puccini. Foolish. Hei, otetaan toi meidän kaveriksi. Mitä sä syöt? Krokotiili. Totodiili. Hehe, tuhansi koko sun elämässä. Munna. Hän on tämä, mikä se on. Nunna. Just se. No, muna. Ei vaan sikiö. Primal Flash.
Jahas. Dynamo. Jee, tää on siistii. Slugma. Mitä vittua tää tapahtuu? Tangela. Hän on suoraan hentäistä. Oho. Kissa. Joo! Nidunel. Vähän hauska. Minkä näistä söisin ensin? Minä. Drillbear. Meillä on jengi kasassa. Tämä kaiva tänne meidän kaiva. Älä kaiva mun alta. Vain yksi! Roar. Olen vain 5 kortin arvoinen eläin. Kato. Boom! Siistiä. Hän on lohikäärme. Miten hän on lohikäärme? No en kanssa. Nose pass. You won't nose pass this test. You shall not nose pass. Akrobaikki. Onko hän hyvä? Shrek. Twister ei vaadias paljon. Ja sä oot silleen, mut sun ihan pass. No niinhän se on, kun discard an energy attached to your opponents. Ai kun on tos sittenkin hyvä. Hehe. Olin värässä. Ja märässä. Nyt avataan palkkiokirstu, a.k.a. turnauskirstu, a.k.a. palkkiomis. Katsotaan mitä siitä irtaa. Jee, sain coinsi ja kardin. Flip it. Please. Vittu, haista palkki, saatana. Uvara, vittu, saatana. Done. I'm so done with this. Kumpi avataan ensin se, jossa on Melmore. Melmore. Se, missä ei oo Melmore. Melmore. Se ei oo. Okei. Okay. Tästä tulee sitten ihan vitosti kortti. Muuten vittu mun kanssa. Saan ainakin hienon kolikkeen. Beldumi, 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 Beldumi. Eevee, Eevee, Eevee. Magical. Voi vittu, mikä päkki. Oli kyllä. Melt! Yeah! Act tough. Siisti. No et 13 vai? Mikä jää? Oi! Oh. Yeah! Persi. Persi! Johas. Take down. Näit 27. Voi vittu. Saatana. Ei straighter hell. Laajaminen. Escape. Healing scarf. Level ball. Lucky helmet. Metangi. Pokemon Center Lady. Mulle lelu Pikachu kuolee. Älä vittu tuo sitä tänne. Meillä on täällä oikeita ongelmia. Professor Slayer. Switch. Witch. Tierno. Napoleon. Haha, kato sen ilmettä. Näyttäisit, kun se on just saanut booty. Halli. Okei, okay, Valli. Mitä? Gross? Iron Cannon. Ridge Eyes. Onko tämä niinku Reg Eyes? Vai Ridge? Watch? Witch? Witch? Oho. Oho, oho. Forbidden Iron Hammer. Toinen metakrossi. Oh my god. Kato kuin lihaksikas. Se on yli vittu. Suonikasta eläitä. Trash. Trash. Hei vittu. Itself. Are you fucking kidding me? Mikä tää oikein on? Tee se jotain väliin. Okei. Okay. Hankin lisää. Tulipahan sieltä ainakin stiiliin. Sieltä tuli ihan kyörätösiä vappaneella. No vissi on jo Gyarados kuulet. Se oli hienompi! Mut it hommataan Melmore! Melmore!
tärkein on mulla. Vitusti näitä. Hieno. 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 Tin Miesto Luke 2012. Dig let mud slap. Mine. Tin gay. Olen gay. Puncture. Lilliputti. Potion. Ei söpö. Rye horny. Sandal. Halo. Halo. Ja sinä taas perki. Ja sinä taas. Dance Pops. Oh my god, ensimmäistä mun maista. Et se oikeesti on. Miksi? Koska se on mun, haha. Urdur. Sniff, sniff, herdir. Jump on. Tai joku päälle, koska olet niin helvetin lihavaa, että muiskaa. En edes halua sanoa, miltä toi näin. Darkness Fang. Max Revive. Pokeball. Professorin kirja. Roller Scottis. Shadow Sirk. Sauna. Piernopojat. Duck Trio. Siisti poika. Oh bother. Knockback. Mä saatan on Melmore. Onks tää hyväkin? Mental panic. Tätä tarkoittaa, en tiedä. Jee! Yeah! Noit vittu kaks. Siistiäkö? Valario! Pitäis kuule vielä kysyä, että haluuks noin kattoo, että kun mä pelaan täällä ihmisiä vastaan. Haluuks ne kattoo, kun mä pelaan noita väärin kouluttajia vastaan. Niin just mä kysyin. Täällä olisi vielä niinku tän verran porukkaa, jotka pitäis piestä. Ja sit täällä on kaikkia tämmösiä hienoja championshitteja. Jos te haluatte nähdä vähintään tyyli yhden matsin jotain tiettyä henkilöä vastaan tai niitä kaikkia. Tai sit jos haluatte katsoa, kun mä pelaan ihan oikeita ihmisiä vastaan täällä vastaan paskassa. Josta saa sitten kaikkia hienoja leluja. Mahdollisesti. Mikä sä oot? Oi! Lord! Kato tätä perkeleitä. Näyttää ihan melmo. Näyttää ihan kejultua. Taikavoimaa keijujen. Mikä sä oot? Teammates. Mä oon extrovertti. Mä oon introvertti. Okei. Okay. Oho, mä voin pelaa näin. Siisti! Ja sit on tämmöinen hieno turnauspaska, jota mä en oo koskaan pelannut, enkä taida pelata, koska tää vaikuttaa tosi odot. Ja tässä on jotain ihme hepreä, jota kukaan ei ymmärrä. Mut silti jos haluatte nähdä, niin pistäkää kommentteihin. Okay, welcome, bitch! Lukiko? Missä? Welcome beach-turnejoon! Beach-turnejaisiin. No, mutta kuitenkin pistäkää sinne kommentteihin, jos haluatte nähdä vähän matsia. Muuten mikki tulee ja hakkaa tän jätkän. Koska no. Mä en ole vielä hakannut tätä kertaa, aika mä haluan päästä hakkaamaan sen. Mut joo, kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi vuonna. Tee, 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 tee. Well, well.